Taittovirheleikkauksia on tehty vuodesta 1988. Mehiläinen on ollut taittovirheleikkausten uranuurtaja Suomessa. Ensimmäiset leikkaukset tehtiin Tampereella jo vuonna 1991 sen aikaista huipputekniikkaa käyttäen. Merkittävin edistysaskel leikkaustekniikassa on ollut siirtyminen pintaleikkauksista lasik- eli läppäleikkauksiin. Femtolasik on läppäleikkausten nykyaikaisin muoto, jossa toimenpide suoritetaan kokonaan laserilla entisen höylätekniikan sijaan. No niin, ota vaan silmälasit sitten, jätä siihen pöydän reunalle ja leuan voit asettaa siihen, näyttääkin ihan. Ennen toimenpidettä tehdään esitutkimukset, joissa määritetään silmän taittovirheet ja soveltuvuus leikkaukseen. Sairaanhoitaja mittaa silmän paineen ja taittovoiman. Sarveiskalvosta skannataan kolmiulotteinen malli, josta selviää sen muoto ja paksuus sekä mahdolliset poikkeamat sarveiskalvon kirkkaudessa. Saat räpytellä silmää aina kun siltä tuntuu. Silmälle tehdään aaltorintama-analyysi, jossa määritetään korkeamman asteen taittovirheet ja niiden vaikutus näkemisen laatuun. Joo, nyt voi ottaa lasit pois päästä, niin laitetaan ne tänne. Seuraavaksi optikko tai silmälääkäri tekee näön tutkimuksen. Niin, Tuomas, huomenta. Liisa Laakso. Käy istumaan sinne. Näön tutkimuksen jälkeen tutkitaan silmän pohjat. Ylös ja oikealle. Suunnitelmissa on femtosekunti laser-toimenpide, femtolasik. Silmälääkäri käy asiakkaan kanssa läpi tutkimustulokset ja samalla arvioidaan näön korjaustavoite. Kipua ei tunnu niin kuin hammaslääkärin vastaanotolla aina odottaa sitä vihlasua. Sitä ei tunnu. Se luomen levittää ja venyttää ihoa. Ja sitten sen läpänteon aikana tuntuu kohtalainen paineen tunne silmän pinnassa. Muuta ei tunnu. Ennen toimenpidettä sairaanhoitaja kertoo jälkihoitoon liittyvistä asioista ja sopii ajan kontrollikäyntiin kuukauden päähän. Tämän jälkeen silmät puhdistetaan ja sarveiskalvo puudutetaan puudutustipalla. Itse toimenpiteessä silmä avataan luomen levittimellä, joka estää silmän räpyttelyn. Nyt näyttäisi asento semmoiselta otolliselta. Otamme täältä herra femtosekunti laaserin esille. Tämän jälkeen silmään muodostetaan femtosekunti laaserin avulla noin 100 mikrometriä paksu läppä. Aiemmin tämä tehtiin mekaanisella mikrohöylällä, jonka terä sahasi sarveiskalvoon läpän. Femtolasik-menetelmässä laser lähettää sarveiskalvoon 20 miljoonaa laserpulssia sekunnissa. Sarveiskalvoon häviävän pienellä nanojouleteholla lähetetyt noin 600 miljoonaa laserpulssia muodostavat lasikläpän. Femtolasik-tekniikalla läppä voidaan muodostaa monin kerroin entistä tarkemmin ja turvallisemmin ilman, että silmää täytyy leikata minkäänlaisella terällä. Kun läppä on valmis, lääkäri merkitsee sen ja kääntää sen syrjään. Taittovirheen korjaava laserointi suoritetaan huippunopealla Wavelight-konsertolaaserilla, jolla suuretkin taittovirheet voidaan korjata sekunneissa. Konsertolaitteisto pystyy linjaamaan silmän liikkeitä 500 kertaa sekunnissa, taaten näin tarkimman ja parhaan lopputuloksen. Ja läppä paikoilleen niin kuin ei olisi mitään tehtykään. Toimenpiteen jälkeen asiakas lepäilee hämärretyssä huoneessa. Ennen kotiin pääsyä noin 2 tuntia toimenpiteen jälkeen tarkastetaan, että läppä on asettunut paikoilleen. Tämä on aivan kohdallaan niin kuin pitää. Tämä varmistetaan siihen tehtyjen merkkien avulla. Tässä vaiheessa näön tarkkuus alkaa olla samaa luokkaa kuin tullessa lasien kanssa. Ja vieläkö menee vielä?
A, K. Hyvä, hyvä. Kokeilepa vielä tuosta varmistus, ettei ollut arvausta. Kyllä mä N tuohon. N se on kyllä siinä lentäjä näkö tuli, mitä sä halusit alun perin.